ilmeisesti Harry Ekman on siinä lähtöalueella. Onko? Ja Nemo ja on Koitkerunde, jota ohjaa Harry Ekman Turun seuran urheilijoista. 2.02 Diiva, 29 Nuula, 30 Puppa, 31 Eikka valmistautuu. Tehdään muuten hieno aika. -388. Sillä mennään toiseksi. -388. Harry Ekman, Turun seuran atleettiurheilija. Ja lähdössä on kettunut Villakoren Diiva, Timo Taylorin Vaasan agility-seura. 29 Nuula, 30 Pupa, 30 Seikka, 32 Väinö valmistautuu. Nuorissa Medit ja Maxit tutustumaan rataan samaan aikaan. Eli nuorten Finnish Open Medit ja Maxit samaan aikaan tutustumaan rataan. Ja se rataan tutustuminen alkaa tässä ihan näillä näppylöillä. Eli nyt. Finnish Open Medit ja Maxit tutustumaan rataan. Ihana tuuli. -5.96 tarkoittaa sitä, että kärkeen Timo Taylori. -5.96. Sillä lailla. Nuorissa on käynnissä täällä Finnish Openin Medi- ja Maxi-luokkien rataan tutustuminen. Eli samaan aikaan tutustuvat rataan Medi- ja Maxi-luokka. Ja Uula, Liisa Peippo, Kouvolan seudun seurakunnan juuri nyt matkalla. 30 Pupa, 31 Eikka, 32 Väinö, 33 Eetu valmistautuvat.